oikein menossa? Kuule, se on jo alkamassa! Mitä helvettiä? Kuuntele minua. Sinun on varoitettava häntä. Varoittaa? Ketä? Mistä sä oikein puhut? Vastinpariasi senkin hölmö. Hän on suuressa vaarassa. Vastinpari, miten se liittyy tähän mitenkään? Ymmärrätkö nyt, miksi sinun on autettava häntä? Okei, rauhoitu. No, mitä sä haluat, että mä teen? Eihän mulla ole mitään keinoja auttaa sitä. Ymmärrän kyllä, että olen itse syyllinen tilanteeseen. Ja tiedän, mitä olen pyytämässä. Mutta vain sinä voit auttaa. Huomio.